saksalaisen Hilma on miu isoissä serkku. Hää asuu Angel Niemel. Hää on linja-auto kanssa kirkonkyläis lääkärin reissuun ja joutukin sieltä niisukkellaan kottiot. Hää on siinä kyläkaupalla jo ennen aikoja. Hänen poikahen Matti oli häntä tulos auto kanssa ottamaan, kun olaa silti Hilma tuvalle niin paljon matkaa, että ei hän kui lähteä sinne jalkaseen kävelemään ja tavaraa kantamaan. Hilma mä kauppaan ja sanoo kauppiaille, että ai vai, että mitä me nyt tiennyt, vielä niin kauan kestää ennen kuin Matti tullaan minua ottamaan. Kauppias hänelle sanoo, että no saataisiin tässä kaupassa istua, mutta mä peipo Almalle. Lustipa se on siellä siu istuu ja varttu. Siinä kaupan lähellä asuu sellainen oikea ahkera kutoja, peipo Alma. Hän on yläaikaa kangaspuhepelissä. Hilma kauppiaalle sanoo, että voi Veikkonen, enää mä nyt kuin Almalemää. Hänellä on niin kiire ja niin paljon työtä, että hän ei ole vaan kenenkään kanssa kaskuvelemaan. No siihen käy sit kauppaa Hilmaa istumaan ja varttumaan. Ei kestänytkään kuin hetken aikaa, niin jo tulkii peipo Alma kauppa. Hää käy Hilmaat kyselemään, että no mitä sä täällä kaupaa istutko kammarissais? Hilma sanoo hää tässä Matti varttu. Jo käikii peipo Alma Hilmalle päivittelemään, että ai Veikkonen, vaik läksisit meille. Mut miulla on niin kiire ja niin paljon työtä, jot mien jo vasio kanssa sais kaskuvelemaan. Niin paljon ois kauppiasta naurattanut, jot Hilma näin hyväs ties kutoja Alma kaavet. Alma läks kotiin kutomaan ja Hilma käi siihen kauppaa Matti varten.